Zero minuutti mennessä. Matolle numero 2 aloitettaisiin Juha Käki ja ottelu numero 1 Sinivyö miehet 88.3 kiloa. Mä terän nyt vaan ylös sieltä. Ylös Tero sieltä nyt. Kiipe. Joo. Hyvä. Ja matolla numero 2, voittajana Jarkko Hammar FFG:stä. Mat number 2, match number 1, Jarkko Hammar winner. Matolla 2, ottelu 2, Tuomo Peltoniemi ja Markko Mutanen. Match number 2, match number 2, Tuomo Peltoniemi, Markku Mutanen. Hyvä, ota se sieltä. Joo, se on siinä. Laita kiinni. Neljä mennyt. Selkä suoraksi, Oi! Ja Tero! Ja voittaja Tero Pyylampi, Rainer Zucker.